vielä puolustamaan ja sieltä meni nyt toinen. Nyt alkaa näyttää tämä peli valkoisen peliltä. Ja siinä tulikin sitten luovutusvoitto. Pitäisikö täällä jakaa korvat umpat kaikki? Hyvin tärkeää siitä. Sitten jos aina maltaa vaan, siinä pitää kunnioittaa pelkästään täällä ja luokata toi ja sitten kunnioittaa. Mutta kun minä ryhdyin ennustajaksi ja ennustin, että Henri Laasanen saattaa olla sellainen musta hevonen tässä turnauksessa, varokaa, niin ainakin nyt tämän ensimmäisen kierroksen perusteella se pitää paikkansa, eli olkaapa varovaisia. Hänen pelityylinsä on myös tuommoinen rauhallinen, että siinä voi sitten hyvin äkkiä tapahtua virhe. Henri Laasaselle saksitehtävät edustavat kaidetta ja hän pelaa myös pritseä ja pingistä. Turnauksessa Henri Laasasen tavoitteena on vaan muistaa painaa kelloa. Eli voisi sanoa, että tavoitteet eivät ole aivan niin korkealla. Ja sitten miten me päästään toiselle kierrokselle kohtapuoliin. Toinen kierros on jo paritettu, enää puuttuu väriarvoa. Nyt ei ole vielä pelaajia paritettu tässä sakissa, että odotamme paritusta. Millä väreillä tuo lähetti kulkee laudalla ja millä välillä sitten ne sotilaat ovat. Aikaa on kummallakin pelaajalla ihan tarpeeksi. Siitä ei ole hätää. Sieltä musta nyt yrittää tulla. Rautsundin mielestä sakki muodostaa oman kauniin maailmansa, jonne on mukava aika ajoin kiinni. Kamala agentti. Meillä pelaa siis täällä vastakkain, mikä se oli tuossa äskeisessä pelissä, oikein epämiellyttävä pelaaja ja kamala agentti. Katsotaan, kumpi on hirveämpi. Jotakin tekisi mieli sanoa tuosta Marko Parkkisen ja Kiusuun pelistä, mutta joudun olemaan hiljaa, kun pelitaidot ei riitä tämän analysoimiseen. Eli en millään uskalla nyt sanoa, että miten nämä vahvuudet menevät. Nappuloissa ei ole vielä tapahtunut yhtään mitään merkittävää ja asemalaudallakin on sellainen, että uskoisin sen vielä tarjoavan kummallekin pelaajalle mahdollisuuksia. Marko Parkkiselle voisin sanoa, että sinulla ei ole ihan mikä tahansa tyttö vastassa, nimittäin Kiusu 8-vuotias on voittanut hopeamitalin alle 8-vuotiaiden tyttöjen maailmanmestaruuskisoissa ja Kiusulla on tavoitteet muutenkin korkealla. Hän haluaisi voittaa sakissa maailmanmestaruuden ja lisäksi tulla maailmanluokan kemistiksi tai fyysikoksi, eli Nobel-palkinto, tieteen Nobel-palkinto on myös tavoitteena. Lisäksi meidän monipuolinen Kiusu haaveilee myös pianistin ja pikajuoksijan urista, eli kyllä sinulla on, Markko, siinä kovasti tekemistä nyt, kun meinaat pärjätä, ja sen minä vaan sanon, että se on hyvä, kun tämmöisellä 8-vuotiaalla tytöllä on tavoitteet korkealla, että niitä pitää olla jo nuorena, jos meinaa jotakin saavuttaa. Milläs minä vielä tuota Markkoa härnäisin tässä? Ja tuossa tuli ihan kotipäin. Voi keskittyä. Marko Parkkisen mielestä sakki on erikoinen harrastus, sillä se antaa kaikilla Maslowin tarvehierarkian tasoilla
kilpailua, jännitystä, luontevan tavan olla yhdessä sukulaisten ja ystävien kanssa. Ja todellakin Markku Marttinen odottaa tältä turnauksesta voiton lisäksi mielenkiintoisia peliä ja mielenkiintoisia ihmisiä täällä onkin paikalla. Pystyy voittamaan sillä tavalla niin kuin viivaa ja koko pikapeli. Jahas, miten siellä sitten kävikään? Tuolla ulkona on auringonpaiste ja siellä on semmoinen 14 astetta lämmintä ja järvellä kokeillaan 13 astetta Luumäellä. Tuosta voisi päätellä, että shakkipelissä ei sitten käynytkään ihan niin hyvin, niinkö? Shakkipeli on luojan luoma tapa pohdiskella teoreettisesti maailmanmenoa, mutta luonto on kuitenkaan luonto. Kimmo Kiljusella on tekeillä kirja. Hän kirjoittaa sitä aamulla 5-6 aikaan ja kerroit, että se on mahdollisesti hieman oma elämäkerrallinen. Voitko paljastaa tästä kirjasta nyt jotakin? Se kertoo ihmisestä, se kertoo miehistä ja naisesta ja se kertoo itse tutkiskelusta ja siitä, kuinka ihmisen pitäisi pystyä sittenkin tutkimaan itsensä kautta tämän maailman todellisuutta. Hienoja ajatuksia. Milloin tämä kirja on tulossa markkinoille? Osaatko vielä sanoa yhtään? Mä en enää halua laskea leikkiä tässä asiassa, puhutaan sitä vakavasti. Se on mun elämäni kirja ja sitä teen kuin timanttia, hieno timanttia. Sitä mä oon yli puoli vuotta sitä kirjoittanut, siinä on 300 sivua varmuutta, se on 100 sivua. Tässä on varmuutta välissä. No niin, se on todella hyvä, kun tekee tämmöistä tärkeää kirjaa, niin sitä kannattaa todella hioa ja silloin siitä syntyy hyvä. Mutta täytyy sanoa, että jos puolessa vuodessa olet kirjoittanut 300 sivua, niin oikein hienoon alkuun olet päässyt ja ilmeisesti tykkää kirjoittamisesta. Joo, itse asiassa mulla on kaksi todellisuutta, imaginaarinen todellisuus ja reaalinen todellisuus ja nyt imaginaarinen todellisuus. Yksi näistä sankoista on tässä luukkuunsa ja luukkuunsa. Siellä heti löytyy se yhtymäkohta omaan elämään, mutta hienoa, että tässä kirjassa on shakki mukana. Täytyy sanoa, että tämä on varmasti hyvä kirja. Ja niinpä me kaikki shakkipelaajat käymme varmaan sen sitten ostamassa ja tutkimassa, kun se tulee markkinoille. Tsemppiä kirjoittamiseen. No niin, ja täällä on sitten terävämmät analysoijat vieressä. Eli tähän asti tässä turnauksessa valkoiset ovat voittaneet kaikki pelit. Ollaanko me todistamassa täällä sitä ajatusta, että shakissa vahvempi pelaaja on se, joka pääsee aloittamaan, eli niin sanotusti hyökkäämään ensin, eli valkeat nappulat, ja musta on enemmän sitten siinä puolustavassa asemassa. Ei se ihan noinkaan ole, mutta täytyy sanoa, että kyllä minä itsekin valkoisilla mieluummin pelaan kuin mustilla. No niin, ja täällä Henri Laasosen ja Jorma Vuoksenmaan pelissä on jo taas tapahtunut asioita, kuulemma ikäviä asioita. No siinä mielessä kyllä, että Jormalta on pari sotilasta päässyt kaikkoamaan, eli Henri Laasanen on pari sotilasta voitolla ja ehkä semmoista pientä pusekosta siellä on, mutta ei tästä vielä Jorma osaa todistaa sanoa nimenomaan sen mitään. valkoisen Tässä pelissä teorian vääräksi. tässä Jorma Vuoksenmaan ja Henri Laasasen pelissähän mitellään, voittaako epämiellyttävä pelaaja vai mikäs tämä oli tämä toinen? Kavala agentti. Kamala agentti. Kavala. Hyvä kuvittaa tänne. Mutta se voi olla, että tuo Henri Laasanen on sitten tässä turnauksessa se musta hevonen. Katsotaan nyt. Ja Markku Parkkisen ja Kiu Suun pelissä siellä on asema muuttunut. Milläs minä voisin nyt tätä pelin tasapainoa täällä
häiritä. Katsomaan Marko Parkkisen ja Kiusuun peliä. Jännät paikat. Tuleeko tästä tasapeli? Tasapeli on voitto. Ja oliko tuo tasapeliehdotus, kuulostiko se siltä? No niin, tasapeliä on tarjottu, mutta se ei Kiulle kelvannut. Kyllä, meillä on osaava pelaaja tässä, että katsotaan sitten, miten käy. Kiusu on oppinut sakinsiirrot jo 4-vuotiaana. Hän oppi ne tuolla Ranskassa. Mr. Gilsbo Visage opetti ne hänelle. Ja Marko Parkkinen puolestaan oppi sakkisiirrot myös 4-vuotiaana. Ukki opetti. Että molemmat ovat samaan aikaan tai samanikäisenä aloittaneet sakin pelin. Toinen on tainnut päästä hieman pidemmälle kuin nopeammassa tahdissa. En osaa sanoa vielä, mutta peli on mielenkiintoinen. Kello käy nyt 23 sekuntia on Kiuun kellossa aikaa. Peli näyttää kyllä hyvältä, mutta miten tuon ajan kanssa käy? Toivottavasti se Markonkin kello sinne käy. Hänellä on yli 2 minuuttia. Että... Tää on nyt tää digikello vähän semmoinen huono, että mä en pääse tuolta takaa vähän vääntämään niitä aikajuttuja toisella tapaa, mutta sun pitää, Markku, sitten englanniksi ehdottaa sitä tasapeliä varmuuden vuoksi. Tuommoista hivuttautumista tuo peli on, että pikkuhiljaa punkki yrittää hivuttautua toisen sisuksiin. Mä oon ihan kertapäkkiä sekaisin. Kissaakaan ei osaa enää sanoa. Niin, kyllä tässä sakissa joskus hermopaineet yllättää ja kädetkin voi tärrätä, että silloin täytyy vaan yrittää pitää jonkunlaista pokerinaamaa yllä. Pieni jännitys toki kuuluu aina tämmöisen pelin luonteeseen. Jos ei koskaan jännitä, niin se olisi ihan huono asia. Jaha, siellä Markon sormet vähän tolleen sotilasta siirsivät hieman täristen, mutta ei se haittaa. Jotenkin tämä peli jauhaa vähän paikallaan kyllä, että ei mitään merkittävää tapahdu. No nyt lähti ainakin yhdet tornit pois, että se voi tietää sitä, että jotakin rupeaa siellä pelilaivalla tapahtumaan. Ja sieltä sotilaat rohkeasti eteenpäin. Toiset tornit vaihtoo. Kummalla on parempi loppupeli? 4 sotilasta lähetit kulkee samanvärisillä ruuduilla. Hivuttautumista. Loppupelit sakissa usein on sellaisia, että no niin, se oli se ennustamani tasapeli. Hienoa. Sitten arvotaan jatkaja. Oli iso reilaa.
Kukas meillä 2 kierroksen jälkeen johtaa? So if you get the white pieces, the white piece you go to the final. Then you win this group. If you get the white, try to get the white play. Sitten meillä on toivottavasti hankkinut Marko Virheessä ottaa sen 20 sekunnin. Mä luulen kanssa. Niin, tervetuloa kaikki tähän Sakki-kutsuturnaukseen, joka pelataan täällä Espoossa samaan aikaan useiden Suomen mestaruusturnausten kanssa, niin kuin täällä näkyy. Täällä on nappuloita ja kelloja paljon. Mun nimi on Tuomo Halmeenmäki, olen tosiaan Sakkiliiton puheenjohtaja. Mä voisin tämän meidän muun tiimin esitellä. Eli tämän turnauksen juontajana toimii pitkäaikainen sakkiaktiivi Anna-Mari Hursti. Sitten meillä on täällä paikalla Suomen Sakin päätoimittaja Marko Tauriainen. Ja sitten Sakkiliiton hallituksen Petri Kreksen. Ja sitten Sakkiliiton toiminnanjohtaja Jorma Paavilainen. Ja sitten Sakkiliiton tiedottaja Toivo Kuva tässä. Sitten on Espoon Sakkikerrosta paikalla Mikael Lempidakis, Timo Munu. Ja kaikki on tulossa. Kaikki ovat tämmöinen mukava aivojen tuuletustuokto tässä kaikkien työkiireiden ja infoähkyn uhkaamana. Niin kuin tunnettu on, niin sakkihan on nimenomaan aivojen kehittymisen ja hyvinvoinnin kannalta merkittävä asia. Ja esimerkiksi lasten oppimissuoritukset paranee ja ikääntyneiden henkinen